Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt tietysti keskustellaan ja keskustellaan näistä leikkauksista ja veronkorotuksista. Kuitenkin jokainen järkevä ihminen tietää, että niitä ainakin jollakin tavalla on ollut pakko tehdä. Nyt tämä vihervasemmisto-oppositio ei ole mitään järkeviä ehdotuksia tehnyt, niin kuin se missään vaiheessa tehnyt mitään, sitä taloutta saataisiin parannettua. Mitä sitten voisi leikata tai mitä veroja korottaa? Kyllä kai yleisesti ottaen tämä korotuslinja ja mahdolliset toimenpiteet ne oli kuitenkin suhteellisen siinä tilanteessa neutraaleja, maltillisia. Aina voisi tietysti jostain ottaa vielä enemmän, jostain vähemmän ja niin edespäin. Mutta tämä keskustelu on vain sellaista keskustelua. Kaikki tietää, että jotain tälle surkealle taloudelliselle tilanteelle on tehtävä. Sitten yksi suuri ongelma-alue. Ensi vuonnakin 2,5 miljardia on laitettava lisää rahaa tähän soteen, joka on selvästi täysin epäonnistunut. Sote-henkilö kuin henkilöstö. Kun heiltä on kysytty, niin se on ollut noin 70% on antanut sille sotelle edelleenkin kaikista huonoimman arvosanan ykkösen. Ja sitten loput suurin piirtein kaikki vain sen toiseksi huonomman eli kakkosen. Neutraaleja on antanut vain muutama henkilö, yksittäinen henkilö. Eli kyllä tämä sote on täysin, sanotaanko, epäonnistunut jo silloin suunnittelupöydällä. Ja nyt kun se sote on sellainen tilanne, että siellä on tällainen väliporras, joka kuluttaa rahaa, johtanut valtavaan määrään uusia johtajia ja kaikki kuluttaa rahaa, niin nyt sitten yritetään saada jotenkin tämä hallitus syypääksi, että tämmöinen sote on toteutettu. Ja kun tämä hallitus nyt yrittää edes jollain lailla korjata tätä taloutta ja niitä sotkuja, mitä edellinen hallitus on saanut aikaan, niin sitten tämä oppositio yrittää hakea sieltä yksittäisiä henkilöitä, ja ne on tietysti aina perussuomalaisia, joiden kimppuun käydään. Kun sanotaan, että näistä leikkauksista, suunnitelmista, joita oppositiota ottaa päähän, niin ne on suurin osa kokoomuksen ehdottamia ja kokoomuksen ajamia. Mutta niitä ei, kokoomusta ei juurikaan moitita mistään, korkeintaan Orpoa, että pitäisi olla tiukempi perussuomalaisten suhteen. Nyt perussuomalaisista on tehty tämmöinen kaiken moittimisen kohde. Ja nimenomaan yritetään koko ajan henkilöidä näitä kysymyksiä. Tämä Juusola sanotaan, että hän on kokematon ja tämmöistä, mutta totta kai hän on kokematon, hän on vasta ollut lyhyen aikaa ministeri. Siis se pelko, mikä näillä on, esimerkiksi Rydman osaa vastata hyvin, Meri osaa vastata hyvin, Rantalan osaa vastata hyvin, siis perussuomalaisilla ja Riikka Purra on erittäin päteviä ministerejä jo nyt. Puhumattakaan, että kun he pätevöityvät yhä lisää. Mutta se ongelma on perussuomalaisilla niissä ministeriöissä, jotka ovat vanhastaan olleet vihervasemmiston ja siihen verrattavien virkamiesten miehittämiä, niin siinä on niin vihamielinen ilmapiiri, joka pyrkii kaikella lailla. Esimerkiksi perussuomalaisia kokoomusta he eivät niin uskalla ja hyökätä, koska kokoomusta tarvitaan, jos joku hallituskoalitio muuta on. Sitä on vaikea jättää kokoomusta pois. Ja nyt esimerkiksi tässä EU-vaaliennusteessa ennustetaan, että kokoomus saisi peräti 22% äänestä, demarit 17 ja perussuomalaiset peräti 14, kun perinteisesti perussuomalaiset eivät niin hyvin ole pärjänneet näissä eurovaaleissa, koska perussuomalaiset eivät yleensä kannata tätä keskitettyä
valtaa siellä eikä EU:ta ylipäänsä. Mutta nyt on tilanne siinä mielessä mielenkiintoinen, että EU:ssa on tämän keskittämisen ja tyypillisen EU:n vastaiset voimat kasvattaneet kannatusta, ja voi olla, että sinne tulee enemmistö näistä, jotka eivät hyväksy tätä keskittämistä ja koko tätä EU-juttua, mikä nyt on menossa, ja kaikki ne ilmastopakkoineen ja kaikki ne tällaisineen, vaan alkavat pikkuhiljaa kannattamaan näitä kansallisvaltioita, ja sehän on suuri pelko siellä vihervasemmistossa ja muualla. Ja nyt jos tosiaan ajatellaan, että tässä on aika voimakkaita toimia perussuomalaisten ministerit suunnitelleet ja toteuttamassa, jotta saadaan asioita kuntoon. No sehän on aivan kauheeta vihervasemmistolle. He eivät suoraan uskalla siitä edes puhua. Ajatus, että tuhansia tällaisia virkamiehiä, joita ei varmastikaan monia ole tarvita yhtään mihinkään, jotka ovat tämmöisiä, sanotaanko tämmöisiä palkintovirkoja, suojatyöpaikkoja, niin niitä poistetaan eri ministeriöistä. Se on iso juttu, kun Suomessa on vaan kasvatettu virkamiesten määrää, ties kuinka kauan, niin nyt ruvetaan karsimaan ylimääräisiä virkamiehiä. Siinä voidaan käyttää erilaisia keinoja, eläkkeelle siirtymisiä ja muita, mutta kuitenkin siis perussuomalaiset ovat toteuttamassa omaa ohjelmaansa aika, sanotaanko, vauhdikkaasti. Totta kai kun on yhteishallitus, niin tiettyjä asioita he eivät voi siis. Siellä on RKP, joka yrittää panna hanttiin tietyissä asioissa. KD:n kanssa perussuomalaisilla on hyvin yhteinen sävel, ehkä joitain riitasointuja jossain yksityiskohdissa voi olla, mutta eipä niitä kovin paljon ole. Kokoomuksen kanssa on selkeitä linjaerojakin, mutta joka tapauksessa on myöskin paljon yhteistä. Se on tietysti totta, että perussuomalaiset eivät ole nyt eroamassa EU:sta, mutta ei sillä ole mitään merkitystä, eihän voisivatkaan erota siis. Jotta Suomi eroo EU:sta, se pitäisi saada paljon laajemman kannatuksen kuin perussuomalaisten kannatuksen. Sen takia pitää olla realistinen. Mutta nyt näissä EU-vaaleissa, niin perussuomalaisienkin, vaikka he ovat nyt siis toisessa ryhmässä, eivät tässä jyrkemmässä ryhmässä, niin eihän sillä merkitystä ole, jos perussuomalaiset pystyisivät tähän toiseenkin ryhmään vaikuttamaan tämmöistä EU-keskittämisvastaisuutta. Eli tässä ollaan nyt hyvin mielenkiintoisessa, niin ikään kuin vähän niin kuin vastavallankumousta ollaan tekemässä. Ja tässä Suomellakin voi olla merkittävä rooli muiden tällaisten tahojen kanssa. Ajatelkaa, että oltaisiin pysäyttämässä tätä EU:n kaiken vallan keskittämiskehitystä sinne johtoon, ja Bryssel määräisi kaiken. Se olisi fantastinen merkitys niin, että nämä itsenäiset valtiot säilyisi ja niiden itsenäinen päätöksenteko, eikä niin, että EU sanelee, mitä itsenäiset valtiot saavat tehdä, koska eihän ne silloin ole edes itsenäisiä. Eli tämä kehitys on hyvin mielenkiintoinen ja lupaava tässä suhteessa. Mutta nyt jos ajatellaan tosiaan, niin se vihervasemmiston kauhu on se, että perussuomalaiset saavat yhä pätevämpiä ja kokeneempia ministerejä, jotka osaavat hoitaakin hommat, vaikka siellä on iso armeija, näin lainausmerkeissä, näitä virkamiehiä, jotka ovat täysin eri linjoilla. He ovat niitä vihervasemmiston tämmöisiä saaneet näitä palkintopaikkoja ja suojatyöpaikkoja. Ja jos koko tämä järjestelmä pikkuhiljaa ajetaan puuttumaan, niin sillä on Suomessa ihan historiallinen merkitys, jos ruvetaankin vähentämään virkamiesten määrää. Kun kerran valitaan, että ei ole tarpeeksi työntekijöitä, niin eikö sieltä sitten myöskin voisi heitä tulla? Joka tapauksessa me elämme haasteellisia aikoja.
Suomen talous vaatii voimakkaita toimenpiteitä. Ja tärkeää on tietysti, että ne toimenpiteet olisivat mahdollisimman oikeudenmukaisia ja kohtuullisia. Täysin oikeudenmukaisia järjestelmiä ei kyllä ole olemassa, eikä täysin kohtuullisia. Ja aina ne, joillekka jotakin supistetaan, on sitä mieltä, että se on väärin, että ei meiltä saisi supistaa. Ei saisi ottaa ei sentin senttiä. Mutta joka tapauksessa tämä on hyvin mielenkiintoinen tämä kehitys, jos ei seurata vain yksityiskohtia, vaan koko tätä linjaa. Oletteko huomannut, niin eipä noista paljon kuulu RKP:stä eikä kristillisdemokraatistakaan. Kristillisdemokraatillahan on todella hyvä puheenjohtaja ja niin poispäin, mutta kyllä se nyt vaan on niin, että huomion keskipisteessä on perussuomalaiset, koska he myöskin tekevät uudistuksia ja vievät niitä asioita esille, jotka on siellä perussuomalaisten ohjelmissa ja vaalilupauksissa. Niin kyllähän sen ymmärtää, että vihervasemmiston kiukku on lähes ääretön. Sen kun vaan kiukuttelevat, ääntähän maailmaan mahtuu. Mutta tärkeintä olisi se, että niitä hyviä asioita, mitä perussuomalaisten ohjelmassa, niin kuin tietysti kaikkien puolueiden on jotain hyvää, niin että niitä saataisiin vietyä eteenpäin koko Suomen kansan hyväksi. Ja sellainen, että kukaan petturi, kaikki puolueet joutuvat pettämään aina jossakin, elleivät ole sitten ihan, ellei olla diktatuurissa tai joku saa kaikkia ääniä itselleen. Ja aina joudutaan tekemään kompromissia, ja kompromissihan on, ainakin osa ajattelee niin, että se on petturuutta. Oli niin tai näin, tärkeintä olisi nyt, että meidän talous alkaisi jotenkin voida paremmin. Tässä on valtavat investoinnitkin tehdään sitä varten, että tuetaan sitä, että Suomi rupesi nousemaan myöskin, että saataisiin sitä tuottavuutta lisättyä ja että meillä olisi siis tätä, jota on tätä kilpailukykyä, siitä on puhuttu, mutta sen toteuttaminen edellyttää varmaan moniakin erilaisia toimenpiteitä. Ja se, että me saataisiin taloudellista kasvua aikaan, jota ei siis 15, 16 tai 17 vuoteen riippuen laskutavasta, niin nyt vihervasemmistokin myöntää, ole tapahtunut. Aikaisemmin he olivat vallassa, niin he sanoivat, että ei, että he eivät ottaneet inflaatiota huomioon ja väittivät, että taloudellista kasvua olisi ollut. Mutta tämä on kuitenkin se tosiasia ja sen takia me tarvitsemme kaikki voimavarat ja tuen sille, että tämä hallitus onnistuisi niissä tehtävissä, mitä sillä on. Kyllähän se on aina toivottavaa, että se joka, ja ne, jotka on vallassa, tekisivät hyviä päätöksiä. Ja varmasti tekevät huonojakin päätöksiä, mutta se, että nämä hyvät päätökset saisivat sitten hyviä asioita aikaan. Ja se on kysymys meidän kaikkien tulevaisuudesta ja se myöskin nuorison tulevaisuudesta. Jos meillä on hallitus, joka ajattelee tulevaisuutta, pistää taloutta kuriin ja saa yhteiskunnassa monia hyviä asioita aikaan, niin silloin ollaan oikeilla jäljellä. Jokainen hallitus, siinä on puutteet, heikkoudet ja varmasti jokainen hallitus tekee myöskin virheitä. Kysymys on vaan siitä, että se kokonaistilanne, se kokonaiskuva säilyisi kirkkaana, että tämän kansan parhaaksi. Kiitos teille kaikille ja tilatkaa kanava, kun ei maksa mitään, kommentoikaa ja peukutellaan. Kaikkea hyvää. Hei hei!